Elsi Vähäkainu, hyvää huomenta. No huomenta. Oletko sinä kauniitta ja rohkeita innokas seuraa? No kyllä minä aika lailla olen. No niin. Olitko pettynyt, kun ei Jonah Johnson tulekaan nyt viikonvaihteessa tuo? En ole, kun minä sitä kumminkaan kahtuhan me. No niin, joo. Mutta mepä tiedetäänkin, mitä siinä telefaksissa oli, kun se lähetti tuolle Chris Owen. Niin, me nähtiin sen. Joo, me nähtiin sen. Hei, kuule, luonto! No joo, kun kaikki on yhtä vaikeita ja yksi piti ottaa. Niin, niin sinä otit tämän. Niin. Haikara. Sinähän tunnet haikara. Joo, se on meilläkin 5 kertaa käynyt. Onko? On. Ihanko totta? No oletko jo haulikolla tähtäillyt sitä? En mä vielä. Se on hieno. Ei kumminkaan enää tuu. Aha, no just joo. No kyllä se 5 kertaa riittää ihan hyvä. Oliko se sama haikara vai oliko niitä eri haikara? Eikö, oli että 4 oli sama ja sitten 1 oli eri. No niin. No niin. Just joo. Komia katrassia. Siellä on hienoa. No, mutta joka tapauksessa nämä on hyviä lentäjiä. Tietäähän sen siitäkin, että ne joutuu kantamaan pienokaisia nokassaan. Näin on. Ja noin poispäin. Mutta nämä pariskunnat, niin ne myöskin sen ohella, että ne tuo lapsia muille, niin ne myöskin tuottaa omia lapsia. Ensin kuitenkin munan muodossa, eikö niin? Joo, onhan se meilläkin sitä niin. Niin on, joo, tavallaan. Niitä monia siellä haikarapesässä niitä on 2-9. Ja nyt me itse asiassa kysytäänkin sulta semmoista perhepoliittista työnjakoa. Eli kumpi puolisoista hautoo munia, rouva haikara vai herra haikara? Ja nyt me mietitään kohta. No niin, ja siis me kysymme, kumpi puolisoista, haikarapuolisoista hautoo munia. A-kohta on joko naaras, B, koiras tai C, molemmat. Minä sanoisin B. Sinä sanoisit B. Sinä olet tämmönen tasa-arvo-ihminen. Minä ehkä hiukan johdattelin sua harhaan, kun minä puhun vaan 2 vaihtoehdosta, koska oikea vastaus väritetään sinisellä hetken kuluttua näin. Se on molemmat. Se on molemmat. Siellä on tämmöinen täydellinen tasa-arvo tässä suhteessa. Niin no, joo. Aika jänskää. No niin, mutta nythän me sitten jännityksellä odotamme. No niin, pysythän linnuissa vielä. No pysy. Mm-hmm. Missä talvehtii rantasipi? A. Britteinsaarilla. B. Afrikassa. C. Intiassa. Rantasipi. Jos olis kysynyt, että missä talvehtii salitintti, niin mä olisin. Mä oon tällä viikolla systemaattisesti vastannut kaikkiin kysymyksiin väärin. En mä nyt luota siihen. Anna mennä vaan. Ei, kun minusta on niin kiva seurata. Älä nyt armahda. Sano. Antakee armoa. Sano uudelleen. Siis Britteinsaarilla. Afrikassa, Intiassa. Ja minun täytyy nyt munata itteni. Hyvä. Intiassa. Kyllä se oli Afrikassa. No, mutta nyt. Sinäkin olet saanut munata itse no niin, tällä viikolla. No joo, mutta Elsipä, se oli tämän kisan voittaja. No kiitoksia. Kiitoksia itsellesi. Ja hyvää jatkoa ja kiitos hyvästä ohjelmasta. Kiitoksia. Hei, joo. Hei. Ja sitten mennään Kiteen suuntaan.